No niin, morjesta taas. Käydään tällä videolla katsomassa vähän isolla kirkolla meininkiä. Kaverit pyyti mukaan tuonne maatalouden konemessuille, niin piti se lähteä vähän ihmettelemään. Ja tämä video koskee lähinnä noita pienkuormia, kun ne eniten itteni kiinnostaa. Ja tulosti ihan huviksen mukaan tuosta omasta koneesta semmoisen pienen esitteen, niin pystyy vähän myyjille näyttämään ja vertaamaan, miten, minkälainen laitettu meikäläisen on. Tämä on hyvä. Lähet tähän kahtomaan messukeskuksessa, minkä näköistä meininki sillä on. No, swapsi tämän. Kilippailevia konneita. Niin, no on. Mä nyt tuohon Niin, on kato tuossa niin tavalla, että kun se lasket ilmeisesti alaspäin, niin se, kun se pystytät liikkeen, niin se ei niinku sille, vaan se toimii niinku pienenä vaimintimena. Se itsekin on huomannut, kun omassa vähän lasket sille, niin vittu kyrryt kähtää kone. Pitää tosi varovasti. On vähän isot karaliikket ihellekin sinne. Tästä vähän nostaa. 820 kiloa nostaa ylös asti. Kauhistuttavat vesivedit. Oh. Niitä ei ole vielä omasta tullut mitattu. Niinpä sen mittakin jälkeen. Ei ne pahat ollut. No, paljon se minun vähän nostaa. Minullapa on 1000 kiloa tällä. Tää ei ole kuin 820. Onko tästä esitettä jos? Vielä. Työpaino 2170. On tässä nostokapasiteetti kyllä aika hyvin. Niin. Trukkipikken keskellä, niin on. 50 hevosvoimaa. Minulla on 60 hevosvoimaa. Niin on. Perhana, meiltä puuttuu tuo tupakasytytin pistokin. Lisää varustuksen. Vähän ahtampi koppi jopa kuin minun vehkeeksi. Tämä on sähköversio. Tässä on aika sama nostokapasiteetti kuin minun. Tuo ei ole minulla vielä testaamatta tuo, että miten linkussa pystyy nostamaan. Töötti minulta vielä muuten uppuu omasta. Tämä norkkarin keskinivel kyllä jännä. Niin kuin pallonivel tuossa ylempänä. Alempi on niin kuin pitäisi sillä tavalla se sivuuttaisi. On siinäkin pakko olla minun mielestä, koska sehän kiänty. Pakko siinä on tuossakin olla pieni liikevara, koska se nivelen kautta kiertää tätä. Tässähän on niittokone. Tapa vakkoilla tämä. No, tässäkin sopi sivuutta liikuttettu. Vähän samantyylistä eilekin mietin, niin pesis pitemmälle reunaan. Mikäslainen kokoinen moottori tässä vekkässä? Satanta. Kannattaa noin paljon tehdä työtä, jos ei rupea myös miettimään tuota. Niin, no, omaks tavallaan, kun nämä on niin näppäriä kotona. On. Mutta tavallaan sitä hintalappu on siihen näppärän pikkuhommaan aika kova, niin piti tehdä itse sitten vähän edukkammin. Kyllä. Aina joutuu kompromissia tekemään. Niin on. Ja itse oli vielä, kun teki tuolle vanhoista osista, niin se ensin hommasit kuormaa ja sitten katsotaan tämmöinen, miten me tämän saan tähän konnessaan tavallaan. Joo, se ei ollenkaan niin. Sivusta katsoi äkkiä arvostelee, että miksi tuo on vedetty noin, mutta niin. On varmasti aina mietitty paljon. Tässäkin on täytty tehdä tämä vakaaja tällä ihan vaan T-liittimellä tuossa kiinni. Kyllä. Siinä on pitänyt laskea geometriat kohdalle, että se toimii. Niin, tässähän kato uusi hankkijahattu mulle perkele. Joo, uutta malli. Omalle hattupiassa sitten
termarista kahden viikkoa. Niin. Morjesta. Hyvän näköinen tää ajovalo. Onko sinä parkit tota... Siinä on pitkä tie. Niin ne pallaa yhtä aikaa. Joo. Lyhyt. Joo. Ja se telekka. No, nyt mä päästinkin vakkoilemaan, minkälainen aura pitää tehdä. Joo, siinähän olisi. Ei, me kopioin vaan tämän. Niin kopioin? Niin. Katsotaan geometriat. Tämä on paljon helpompaa. No en tiedä, aika paljon pitää töissä käydä siihen. No niin, on toinen juttu. No. Toki kun itse tekee, niin se on ikuinen takka. Nimenomaan. Ja korjaaja löytyy läheltä ja syyllinen. Niin. Minkälainen kelluta teillä tässä on? Kolmenoppeuksinen hydrostaattiveto, miten se on tehty? Mikäs vehe? Tää on tää joku lumivehe. Ai niin, siipi yläkauha. Ja kun mikä? Siipi höyläkauha. Patentoitu perhän. Niin, tää on niinku pohja. Niin. Mut se hyvä puoli minulla on kato, kun meillä on vilan kiinni, eikä tuonne pienkuorman piki kiinni. Mulla on isot vehket siihen. Ei loppu nostata oikein tämmösen siihen keulloni. 1200 kiloa painaa, niin ei nousekaan. Perkele. Se ehkä vähän humoristisen näköinen kyllä jos tuolla. Eikä varmasti jaksas työntä edes eteenpäin. Mikäs moottori tuolla? Krominen oikein tuo turpanpallu. 1450 newton. Sieltä puuttuu turposta moottori. Lähtee muuten siipipyörällä kävelemään. On 250 amperin laturi. Siinä on jo ihan ok. Monimutkaisen näköinen syöttöpumppu. No, miten tähän lisättää syöttö? Tuosta vaan. Töpseli kiinni ja no niin, sinusta kevi tonne. Voi. Ja helppo. Tämä on vaikeaa loppukin. Pitää olla oikein ohjelma. Onko magneetti kummassa? Oh. Se on vähän tota, milloin se otsalamppu, mikä se perusversio, niin se on kyllä hyvä, vaan tuo manis paremmin johon pienen paikkaan. Tää sinällä... Sitten se on semmonen, että kun menet tälle jotakin lähelle kahtoon, niin sammuu. Niin. Tää sinällä paskasella käsillä aina, niin laittaa pieni. Aika tyylikkäksi. Työvalo ja ajovalo varmaan samassa. Kyllä niitä varmasti siitä saa pitää. Onko se niinku, siellä on tuommoinen sisällä ja sitten tuommoinen, mutta se on tuo runko on niinku. Siisti näköistä. Onko tuttuja vaidemani tentuudestaan? Ei joo. Joo. Vanhin pienkuormain valmistaja. 70-luvun alusta tehty pienkuormain. No. Kyllä. Tämä on pienin malli Suomen tuonnissa ja poikkeaa sillä viisiin noista normaalikoneista, niin se on sitten niin hydraalivetonen. Ja noilla on kardaani. Toki hydraaliveto sekin, mutta siis kardaanilla kyllä, on moottoria vedetään. Tässä on napamoottori. Niin tässä on 4. Joo. Ja samaten sitten tästä tota, niin tuolta pihalta löytyy 1260, joka on vähän isompi, mutta se on myös napavetonen. Ja napavetoista on sen takia pariskoneista, että se on matalampi. Päästään ahtaampiin rakennuksiin, päästään maitoputkien alta. Ne on monta kertaa ne rajoittavat tekijät sitten. Niin kyllä. Miten tuo sitten sähköversio, onko siinä niinku sähkö niinku moottorit sitten? Ei vaan siellä on selkeän kardiaani ja sähkömoottori pyörittää. Kyllä yksi sähkömoottori. Hydrauliikkaa yhtä lailla siellä.
paljon tässä on semmoinen perus tuota, käytännön tuntia tekee päivän täydellä latauksella täyspainosta työtä. Se on aika hyvä. Sitten venyy heti, kun istut vähän aikaa niin, pöydässä. Kyllä. Ja aika moni homma se on, että vähän aikaa kone seisoo kuitenkin hetken. Mites tässä niin kuin sitten, jos sulla on joku ulkoinen laite tuolla, niin kuin, mikä tarvii öljyä, niin... Tuosta pannaan hydrauliikka. Niin sitten se niin kuin vaan ylläpittää sitä. Joo, sitten se pyörittää sitä jo. No. Tässäkin on taittaa tuo keskinivel. Joo, se on, joo, se on tehty eläväksi, että pystytään pitämään pyörät maassa joka paikassa. Tässä on minun versio pienkurmaista, minkä tein tuossa. No, kuvaa kahdella näitä, mitä niin valmis vehkessä on kapasiteetit. Joo, kyllä. ne vähän enemmän nostaa tuota. Joo. Rakentelin tosiaan, se on Joutran tuota, trukista koppi ja Vilan traktorin kuormaista on tuo etuaisat tavallaan muokattu ja Volkkarin kone on. Ja tässäkin on niin napamoottori, hydrauliveto. Tässä on tuota, takana akselissa keinu ja jääkkä keskinivel itselle, että oli helpompi tehdä. Niin, se on totta, että tuo nivelen rakentaminen on vähän työläinen. Niin. En ole vielä testannut, tuota, miten kiikkeräksi menee linkussa. Tonnin nostaa niin kuin piikellä maasta. Joo. Sitten, mutta en hirmu jyrkkää uskaltanut käännellä sinne. Sille, toi, on, tuota. Toi on käytännössä sit sitä. Tuolla on pihalla meillä tuo Weidemannin pikkukurattaja näytillä ja koeajattamassa. No. Kyllä. Tässäkö hydraulinen lukko täyttää? Joo, hydraulinen lukko on aina. Tuo on niin kuin... saadaan avanttia. Meillä on Vilanin käpiköhän kaikki vanhat maataloustraktorin vehket, halavalla sapi. Joo, ja sehän siinä on niin kuin meilläkin sen takia eurona tuodaan Suomeen. Kyllä. Euroa kuitenkin Suomessa alkaa niin paljon olla. Huomaako, kun on yhdellä kääntösylinterillä, niin onko se niin kuin noppempi toisessa suunta käännellä periaatteessa vähän? Ehkä se ensimmäinen liike. Niin. Kyllä se seitsemän menee aika lailla samanlaisesti. Meillä on vähän ylimitoitettu, kun siinä on kahdella kääntösylinterillä. Joo. Kääntyy. Joo, kyllä, kääntyy. Vanhan Volvon pyöräkuorma ja Orbitrolli ja siitä nuo, kun siinä kääntyi takarenkkat siinä pyöräkuormassa, niin siitä on ne sylinteritkin. Niin. Joo. Aina kun saan jostain tutulta vähän jottakamoja, no nää menee nyt tähän, kun nää on tässä. Kyllä. Se on hyvin normaali maaseutumainen tapa rakentaa. No se on, mitä sattuu olemaan nyt tarjolla. Niin tälle. Ja just se, että nyt meillä on tämmöinen osa, niin tämä pitää saada sopimaan tähän. No, se on just näin. Se on sitten, jos lähtisi ihan niin kuin pääsisi suunnittelemaan tyhjästä tavalla, että joka ikinen osa tehdään vaan tähän koneeseen, niin olisi vähän eri juttu. Mutta niinhän se on. Just tuolla niin kuin. Joo. Tämä kahtoi sillä ulkonäkyvissä testailemassa jossain. Joo, se on tuossa. Kyllä. Käykö nyt kuulla tässä? Käykö vaan. Hyvä. Ei mitään, kiitoksia. Messupäivä. No niin, samoin. Katsotaan, päästäisikö testiin ajoin. Joo, ei ole mitään tarve hyvin korkkille tuohon. Tosi alas on saatu kyllä tuo koppi tässä. Julumeton kokoisia vehkettä. Kasari takas. On sipakassa kunnossa. Tiilittää renkkät kunnossa toisessakin vehkeessä. Näetkö miten tyylikäs on katto? Sisu verhoilu. Ei ollut alun perin tuomus. Hienompi kuin omassa autossa. Niin. On siisti. Tältä pitää näette traktorin perästä. Mukava simppi. No se, äsken se Valtteran verhoilu, niin aika paljon. Tästä niinku äkkiä näkkätä, mitä tällä tapaa. Vähän kuin jousetettu koppi. Koko luokka pykälä isompi. Takannosto laitettu. Tuota mie vähän mietin omman. No jos vaikka olisit jonkun lanaa heittänyt perään tai kauhan joskus tai joku työkone, mikä tulee mieleen tehdä. Niin mietinpä, että perit se kaiken läpi kyllä jo. Suopi. Suopi ei se niinku pakollinen ole, mutta lähinnä jos ottaa helpompi vetteen. Minulla on vielä kaksi venttiililohkoa käyttämättä, niin minä saisin letkut vaan vajan sinne. Sähkö syötettä mua. Näistäkään kun ei ymmärrä mitään, niin tämä näyttää äkkiseltä aika monimutkaiselta. Katso. Renkkät kiinnostaa enemmän. Mikä on rengas koko?
tässä on sama kuin minulla. 10.75.15.3. Tähän merkkimielille, jos tarvitsee vaan varaosa rengasta joskus. Bendarista löytyy. Bednarista. No sinne päin. Ei ole löytynyt. Mikä helvetti se oli se Bednarista? Googletellen ei näy. Tää on kato just niinku, että näissä on käytetty sammia. Me ei tee niin hyvät rengaskaupat, että me ei nyt tarvi ennen. Ja niin kuin tämmöisillä noihin pienille hiekkateille työnnetten menemmä, niin väistä pitää kun vasten tullut. Tilaavuus lisää laidalla, 55 kuutia. No. Paljon on, paljonhan tää niin kuin sopi paino se kuorma. Painon seuranta hallinta matkapuhelimella. Kyllä ne on ne näkki tota mennyt niin pitkälle, ettei näistä ymmärrä mitään. No. Sitä ei jossain vaiheessa vaan niinku, että tarviiko sitä joka laitteessa olla sitä, jotta tavallaan kännykkäsovellusta, mutta... No sehän tietää vaan käyttäjä itse, että... Niin. Vorkkua, niin käy vähän kahtomassa tämä kone. Tätä meidän jenkessä se yksi kehu. Tää on, tässäkin on hytti tässä ees. Arvonta, no niin. Käyttösi viikoksi. Siinä olisikin vertailuvideo kuin viikko. Nostokapasiteetti 800 kiloa. Joo, kyllä minulla 1000 noussut. Nostokorkkeus 2750. Paljon minulla on? 2900, no niin. 40-sellä jopa 1500. No, eipä mistään vertaile. Eipä siihen vertaile. Moottoriteho, 25 hevosvoimaa. Ei, kuule on. Hydraulikka 45 litraa minuutissa. Ai saakeli 43. Se on minun heikko lenkki, tämä työpumppu. No, ne näppärä sähkökone kyllä. On tässä mukavampi penkki kuin minulla. Joo, kyllä minun pitää ergonomia vähän panostaa. Tällä aika paljon mukavampi istu. Siitä menee Nootti Joutran tehtaalle. Tässäkin on sähkökoneella ne 7 tunnin akunkista. Tää, niin kuin, tässä ei ole mitään niin kuin joustoja mitään. Tää on niin pehmeä tämä penkki. Miellyttävä. Saisikohan noilta ostaa pelkkää tuota penkki. Ehkä se on tää väri, mikä tässä vettä puolisi. Ei kyllä tota, tälleen kun kahto, niin no, kun mä miettinyt niitä, että maallaanko vantteet vielä vai en. Ei oo huononnäköiset mustat vantteet. Perkele. Ei se huono. Tääkin on kardanikoneen näköjään. Tässä näyttää siltä, että saattaisi ehkä saada vaihdettu niin kuin nuo vaan nivelet, kun mennään keskinivel välissä. Ehkä jos nyt aloittaisin alusta, niin tekisin itsekin niin jolla perus Volvon perillä tai niin kuin semmoisella. Ja sitten se veto niin yhdellä moottorilla ja kardanilla. Se on aika paljon simppelimpi ja niin kuin, sitten jos olisi vain yksi moottori, yhdet letkut. Sitten jos haluat isomman moottorin, ettei riitä teho, niin se on vain yhden moottorin. Tai välityksen, että siinä on vielä niin kuin tavallaan voimasiirryjä moottorin välissä. Just jos on vaikka ketjuveto tai joku, niin se voit niillä rattailla saa sen kikkaan. Jos sulla tuntuu, että ei puskuvoima riitä, niin se voit vaihtaa vain niitä rattaita. Nyt kun meillä on esimerkiksi 4 moottoria, niin me pitäisi 4 moottoria vaihtaa, jos me haluaisin enemmän työtövoimaa. Siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Se on aika kallista. Mutta tota, nyt kun tuli sinä mukana, sinä minun starttikitissä, niin sillä se on menty. Starter pack. Niin. Mä oon kautta, että on raavassa tehty tuo yläosa. Tomme, katoin. Se on niinku runko-ohjattu, mut kurottaja, niin sekaisin kieli. Giantti ja Attack. Näitä on aika paljon nykyisin. Bro. No tässähän on tämmönen hauska puumi. Niin on tuo. Tässäkin on sähkön. Tuleeko nää jostain samalta tota, paikalta? Ne on niin samannäköisiä kaikki eri merkit nää. Montako näitä myydään Suomessa samalla?
Olen tässä katsellut näitä nyt, niin ne on aika samat nivelit ja sama runkorakenne. Meillä ei rohkeasti eri linjalle ja tein tämmöisen. Teit itse tuon? Joo. Joo. Kotikäyttöön kaikkea pientä. Niin Miksi ei, jos on aika ja mahdollisuus tehdä tuommoista? Kyllä. No, muutama vuosi meni. Joo, mutta tuohon niin käytännössä kustannukset tuohon ei ole hirveän monta tonnia tuommoisen tekemiseen. Aikahan se on se. Näistä on hyvä käydä vakkoilemassa, miten nämä muut on tehnyt. Että... Hiekutuskauha, kun sinne on edessä. Terve. Hiekutuskauhan se. Täällä pienimmissä jatkopummin. Niin, tää on vähän tämmönen, just tonne keskellä yksi iso. Ehkä me tämmöstä katsoin vähän silloin, että tämmönenkin voisi olla yksi versio. Tuommoista mekin mietin silloin, että voisi pikaliittimen laittaa, mutta en ole vielä laittanut. Salakka tuntuu, että olet miettinyt päkellä. Joo, mutta arvo mikä yleensä kasahtoi. Se on se money. Se kun näkee aina mitä ne kustannuttaa, niin joo, en me tuommoista tarvii. Tässähän on mielenkiintoinen. Sinähän on näppärä ja pikkukone. Miracles. Käänttäkö sinä takarengas silleen niinku... Tuo pyörähtää kyllä näppärästi pienessä tilassa. Tää on niinku moto. Minimoto ja mini-ajo kyllä. Hieno. Tuonne hirveästä kone. Aha, päästiin vihreälle osastolle. Mikäs näistä on mun kilippailiva? Niin. Tää alakkalla siinä niinku pienkuormaajan kyllä niin saa keli ison näköinen. 860. Tää on varmaan olisiko tää isoimmalla. Olisiko tää on vähän niinku pumpattu avanti. Lakka näyttämään vähän jo mittasuhteet, niin vähän ouvolta kun niin isoja malleja. Niin, kyllähän se on. Tää nostaa jo periaatteessa maasta 3 000 tonnia ylös. Se on niinku jo teho on paljon. Ja... Edelleen vielä aika ketterä kone verrattuna traktoreihin tai pyöräkuormaajiin. Paljon tää on omaa painoa? Tää on noin 2,5 tonnia. Tämä varusteista riippuu. Eli nostaa oman verran maasta? No melkein, kyllä. Se on jo aika paljon. On, se on kyllä paljon. No minun oma teidän kilippaileva. Okei. Ei ole kyllä myyntiin tulossa. Se joutla, eli tää on ihan kotimaista varusteista. Ihan ite tehty. No niin, ite tehty. Näköjään, katos vaan. Oli, niin. 1000 kiloa me sillä saan piikellä nousemaan maasta. Joo, onko mittasiksi? Meillähän mitataan se niin kuin eurolavan keskeltä. Joo, se, no se taas olla eurolava, joo. Joo, no niin. Oli niin kuin, mutta siinä ne, tässä on vilaan kiinikin, niin on vähän isot ne rukkipiikitkin painaa. Ai, no joo, sehän on kato meilläkään niin kuin sama juttu. Työlaitteen paino ei sisälly siihen, eli jos tonnin nostaa joku kone, niin sitä täytyy ottaa vaikka just tuommoinen 200 kiloa sitten pois. Niin, itse testasin tavallaan niin kuin rukkipiikkien lisäksi nosti tonnin. No niin, just näin, joo. Meillä on sitten juuri se, että se on niin kuin ilman työlaitetta se. Vaikka, kyllä. Ei ole vielä sarjatuotantoa. Eikä tule. Okei, se on. Sulla on sentään niin kuin tämmöinen aika hieno prosyyri. Joo, no, tevo on aika paljon, joo. On siinä, 50 kilowattia. Kyllä, eikä kyllä, tarvitse joo. Päästäjä miettiä, kun onko tuo. Niin, juuri näin. Sehän näissä nykyiset taitaa olla... Ei tarvitse C-leimaa laittaa, niin se on just näin. Periaatteessa kaikki, mitä on käytetty, niin on 80-luvulta. Joo. Vähän old school. Se on aika tyylikkään näköinen, se täytyy sanoa, että ihan hieno. Joo, hauska käydä katselemassa, miten niin kuin ammattilaiset niin, on tehnyt sitä. Niin, miten se sarjatuotamassa sitten tehdään. Kyllähän se on tuota... Mites teillä on tuota,
kun teillähän näissä on, jokaisessa on napamoottori, joo, niin onko teillä se jokaisessa sähkömoottori myös sitten vai? Ei, tuolla se on yksi sähkömoottori ja siellä on sitten, mikä tuota pyörittää, terve, pyörittää hydraulipumppua. Ai niin, että se on edelleen hydraulivetoinen. Joo, se on hydraulivetoinen. Joo, joo. On tulossa kyllä sitten napavetoinenkin ihan sähkömoottori, se tulee sitten 4 sähkömoottorilla. Joo, joo, kyllä, kyllä. Tämän koko luokan, se hyötysuhteessa ei ole niin juurikaan eroa. Niin, eihän vissinä, niin, joo. Mutta sitten kun mennään suurempia ajonopeuksia, niin sitten se kyllä pitää olla se. Ja käypi samat komponentit tuohon. Se juuri se tässä on niin kuin vielä, joo. Ollaan saatu puristettua se hinta maltilliseksi. Kyllä, joo, kyllä. Täälläkin on ergonomiaan panostettu enemmän kuin meidän tehtävä. Avantilta pitäisi saada ihelle se lukkoventti lisäs etten lukosähkönapista. Klassillakin on näkyy kuorimaja. Ahtat on paketit. Onko tässä jotakin sähköä tässä vehkeessä? Tuolla tuolla korkeajäniten merkinnät. 12? Niin. Ja hirvet merkinnät. Teollisuusvakkoilu. Kyllä aika iso vehi. Pienemmällä voimalla. Hei kaikki asiakkaamme. Messupäivä on päättymässä ja suljemme ovet 5 minuutin kuluttua. Oho, jos nauhoitat suljemme viimeistään 1,5 tunnin kuluttua omien sulkemisesta. Kiitos käynnistä ja tervetuloa messukasvisään.